Ja ei ole tosiaan ollut Takuma Satollakaan mikään järin häävikausi. Tämä kausi ja mielenkiintoista nähdä mikä sitten tulee olemaan edelleenkin. Ne aika paljon nyt riippuu näistä tallipaikoista tai jälleen pyörä lähtee pyörimään siinä kohtaa, kun Jenson Buttonin kohtalo selviää. Kyllähän täällä yleisesti ja yleinen mielipide on se, että ei siinä mikään auta. Kyllä Jenson Button on Williams-tallin kuljettaja ensi kaudella. Kyllä, ja se tarkoittaa myöskin sitä, että Takuma Saton jakkara tuolla tallin toisena kuljettajana heiluu kyllä tässä vaiheessa aika lailla vilkkaasti, ja ellei nyt sitten nämä kauden viimeiset kilpailut yllättäen käännät hänen suorituskykyään aivan toiseen uskoon kuin mitä se on ollut tähän asti, niin siinä on suuri vaara, että Takuma tulee menettämään paikkansa VAR Honda-tallissa. Vaikka Honda siellä onkin vahvasti taustalla, ja kyllä se sitten melkein tarkoittaa sitä, jos Takuma Sato sieltä paikan menettää, ja nyt kun näyttää siltä, että VAR Honda ensi kaudella tulee saamaan tuo kolmannen auton, niin sitten voi kyllä olla Anthony Davidsonilla tiukat paikat siitä kolmannen auton ajamisesta. Jossain määrin voisin kuvitella, että Honda kuitenkin haluaa pitää japanilaiskuljettajan VAR Hondan väreissä. Se on totta, ja aika yllättävää on Takuman tekemisissä on se, että